Alangolla. Onko se Alangon Ilkka? Ilu, joo. Ilu, niin. Joo. No terve, täällä on Juhavat Tolvanen. No terve, terve. Kuule, mä kuuntelin tuossa sitä teidän biisiä, tai sinun kun se on, en mä tiedä sitä. Joo, tota, palava maa ja valuva taivas. Ai jaa, kiva. Niin tota, mulla kuule pisti korvaan aika pahasti yksi epäkohta siinä heti kärkeen. Mitä se niin. Mikä siinä mukaan oli? Niin, kato, se ihan sen biisin nimikin jo siis. Niin, palava maa ja valuva taivas. Niin, mä ymmärrän sen, että maa voi kyllä palaa, mutta selitäpäs tää valuva taivas mulle, hei. No sehän se on niin. Runo. Millä tavalla se niinku valuu? Kyllä mä väitän, että ei se kyllä valu yhtään mihinkään. Mä väitän kivenko... Miten niin? Kyllä... Odotas ihan sekunti. Alo. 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 Kuule, kävin vielä tarkastamassa. Ei se kyllä pahemmin valu, kyllä se on sieltä ylhäältä niin napakasti. Ajattelin, miltä se näyttäisi, jos taivas valuisi niin kuin se alas. No se vähän tietysti niin, aika sittenhän sitä enää olisi ollenkaan, kun se olisi valunut ihan alas. Niin no ei tietenkään, niin. Joo kyllä. Meepäs ikkunaan. Mene ikkuna nyt. Odotas, joo hetki. No, mites valu? Ei se valu. Ei valunut niin. En mä muuta, pistä pari lättyä kuule isoveljes nimmareilla, niin, tota, no, niin mä voin jättää tän nyt tälleen. Aha, selvä, no joo. Okei. Asia pihvi. Joo, tartar. Skarpaat jatkossa. Tartar. Kaikki hyvin, terve. Tartar.